Jaetaan seuraavaksi mitaleita. Sarja 2002-2003 symbolennolle 58 kiloa. Tämän sarjan pronssimitalistit ovat tänään Ville Päiväniemi, Helsingin Sipos-koulu, ja Kristian Miettinen, niin ikään Helsingin Sipos-koulu. Vajulle otteet kiinni noin, ja rauhassa, lähdet rakentaa. Enää on vasta ihan se jo mikään. Vapa jalko ylemmäs, kaveri on noin matalalla, kiipeet ylemmäs. Kato nyt sulle selässä. Sarjassa nopealle tuli Jonne Moilanen Lohjan kamppailukeskus. Ja sarjan voittaja Henry Suntio, Vibration Gym. Työnnä polvi pois. Jätetään näille pojille ansaitsemansa aplodit. Tälläkin kertaa jaetaan myös muitakin palkintoja tässä. Henry saa myös vihreän vyön tämän suomestaruuden lisäksi. Pidä Julle kädet piilossa vaan. Horjuta. Nyt on tilaa, pois. Hyvä. Noin. Polvi väliin. Palauta, jes, hyvä. Sitten vaan kaulus kiinni, hiha kiinni. Sitten saman ikäluokan alle kurimme 40 sarjaa. Pronssimitalit matkaavat yhtä matkaa Imatralle. Edustaa MMA Imatraa Daniel Forssell ja Kirill Zurawlle. Ylös. No, palauta. Päälle. Tule. Varo niin, jotka varo niin kaulus. Niin. Pidä hyvä, pidä vaan, ettei noin. Hyvä Julle. Sarjassa hopealle Shannon Alijärvi Espoon takana. Nyt on Robi 5-3.